No niin. Erni on ottanut, heitti minnouspuunilla tonne kaislikkoon ja sieltä nappasi aika iso kaveri. Se tuossa vähän molski tuossa pikkusen aikaa sitten ja sitten Erni nappasi minnouspuun ja päätti heittää sinne kaislojen sekaan, niin heti nappasi kiinni. Se on aika iso kaveri muuten. Vastustaa pidätystä. No niin. Nyt ei Erni päästä tätä kaveria irti. No niin. Jännitysnäytelmä on parhaimmillaan. Erni versus kaislikon kuningas. Joo. Okei. Pieni hetki. Kuva lähtee, mutta lähetys pysyy päällä. Oota. Mikä. Tuleekin. Eikö niin iso? Näetkö se jo? Oliko se ilmassa? Koko ajan. Joo, ei. Kai se antaa Kyllä se minnouspuuni näköjään toimii. Tulee sieltä. Joo, tietysti. Joo, jos pääsee kaisuista. Pieni homma saada sen ton salatin läpi. Noniin. Nyt ollaan väliin vesillä. Otetaanko haavilla? Laitetaan haavi täältä valmiiksi. Missä se kala on? Noniin, kala alkaa olla lähellä. Oi, on toi hyvän kokoinen. No niin. On toi yli 2. 2,5, 3. 3 helposti. Älä, nyt ei saa päästä tästä karkuun. Ja se on siinä. Oi. Se on 3 vähintään. No 3 suunnilleen. Oho. Noniin. Mikä on fiilis? Noniin, kyllä se tästä. Se nappasi saman tien. Joo. Haluatko pihdit? Se onkin aika hyvä asennus nyt. Pystyy suoraan tosta kääntää mahdollisesti. Siitä saa pieni rykäsy.